Mikähän tuolla rannassa liikkuu? Mennäänpäs katsomaan. No, tuleeko kalla? Ai, nyt se kala meni pilalle. Sappi meni rikki. Oi helvetti. Eiköhän me pojat nyt lähdetä. Mitäs tuolla tapahtuu? Mennäänpäs katsomaan. Minä hyppään täältä suoraan maan uumeneen. Me viemme sinut Siperiaan, jolle hyvällä tulee. Parempi sekin kohtalo. Tule alas, niin saat suusi kosteaksi. Musta mitään kuusta. Ette te tuolla tavalla saa sitä ikinä alas. Antakaa kun minä kaadan. Takaan, että tuo hullu tulee alas tukka suoraan alkaa tikkata pitkin. Tule alas tai minä kaaden tämän talon. Mikä oli? Jolle tulee hyvällä alas, minä kaaden tämän talon. Näin meillä hulluja käsitellä. Nämä ovat nämä hullut arvaamattomia, niin kuin itse näette. Mitä te olisitte muuten tehneet, jos hän ei olisi tullut hyvällä alas? No, olisin kaatanut talon. Mitenkä oli? Olisin kaatanut talon. Vai niin, se olisi ollut aika rymää, että tämä talo on näet maksanut monta miljoonaa markkaa. No, parempi, että tuli hyvälle. Säästyttiin halvemmalla. Meidän pojat lähtevät nyt mennä. Mitä te luulitte? Olisiko Vääpeli oikeasti ruvennut kaatamaan tuota taloa? Kyllä se sen olisi tehnyt. Hulluja te olette käskyläiset niin kuin herratkin.